Tuolla on Matsi! Tuomari otu. Ei niin. Oho! Kumpi on isä? Saatana on pannu mun muijaan. Mitä tuo yksi pilla heitti pyrstöllistä? Kato minua oikein lyö. No ne hakkaa siivi. Mitä riitaa? Hei! Aikuisia ollaan kaikki hei! Erotuomari. Ei. No niin, hei! Monet takas sitten. Käy hyviä sukippuun. Nyt toi toinen pääsi seläpään. Anne toiste painia sukkuun. Kato toinen putoaa. Ei pudonnutkaan. Mikä ne tuli? Mä en tiedä, nyt on yhtäkkiä ruvennut painimaan. Ja ihan vähän höyheli. Mutta eikö ne oltu siivet typistetty sulla, että ne taas lentoon? Ei oo vai? Ei. Lentää se ikinä. En mä oon nähnyt. Mutta eikö noi hankat lentää, mutta ei noi hanhet? Niitäkään nähnyt. Mut onks ne ikin mennyt niinku karkuita? Tai siis sillä hukkaa? Kato kuin pieni tuolla tuo. Niin nuo hanhet lähti joskus jonnekin tonnia pitkään. Ja Seppo kävi hakemaan Onko jostain. se jotain videokuvaa? No. Eikö mäkin muista muuta? Sulla oli kauhea tuulinen ja joutui tuuletaan jonkun mukaan. Eikö joutunut? Mä muistin niitä tuulla. Jonkin joulu. Toi on niinku vissiin pomo toi vittu. Että ei juu tuolla. Mikä vittu?